Minä olen kaunis. Tämä laite on kaunis. Mitäköhän muuta on pitänyt sanoa? Morjes morjes! Tällä videolla mä kerron teille ZenCar sähköauton latauslaitteesta. Tää laite, mikä mulla on tässä itsellä käytössä, on varustettu sukopistokkeella. Eli käytetään tavallisessa pistorasiassa, kotitalouspistorasiassa. Löytyy muun muassa lämmitystolpista tämä pistorasiatyyppi. Ei syö mitään erikoisempaa sähköä, ihan samanlaista sähköä, mitä kaikki muutkin sähkölaitteet. Tätä laitetta on saatavissa sitten myöskin erilaisilla liittimillä, joko tuolla sukopäällä tai sitten karavaani- tai voimavirtapistokkeella. Kyseessä on yhdestä vaiheesta lataava aparaatti, jolla saa ampereita 6, 8, 10, 12 tai 16. Eli on säädettävissä se amperimäärä täältä namiskuukkelista. IP54 suojattu, kestää siis hyvin Suomessa ulkona ympäri vuoden. Käyttölämpötila miinus 25-50 celsiusastetta. Ja toisesta päästä luonnollisestikin löytyy type 2 liitännä. Voi tilata halutessaan tämän myöskin type 1 liitännällä, jos sattuu olemaan sellainen auto, joka sen vaatii. Itselleni mulla on käytössä tommonen Satmatikin latausasema, jossa on supersuko pistorasia. Ja se kestää sen 16 amperia jatkuvaa virtaa, kun taas tavalliseen sukopistorasiaan, niin en kyllä suosittele 16 amperia ulos otettavaksi. Semmoinen 8 amperia on Seskon suositus, joten se on kaikista turvallisinta pysyä siellä 8 amperissa. Mitä sitten muuta? Tässä laitteen mukana toimitetaan RFID-täkejä pari kappaletta. Nämä on sitä varten, että sä voit ulkona esimerkiksi pakkasessa säätää noita ampereita ilman, että tarvittaa hanskoja pois kädestä. Se onnistuu ilman hanskoja. Itse tykkään enempi siitä, että hän sormalla naputella ampereita ylös alas. Sitten tämän laitteen mukana toimitetaan myöskin laukku. Säilytyslaukku. Ihan näppärän näköinen. Ja kun avataan tää luukku, tässä on hyvin reunaa, jolloin se on helppo kierrittää tänne laukkuun ja kuljettaa mukana siellä auton perässä siististi, että se ei pyöri siellä semmosena naruhärdellinä, vaan menee pieneen kasaan ja pysyy myöskin puhtaana sitten hyvin. Ihan. Katsotaan sitten vähän tuota näyttöä lähempää, että mitä siitä löytyy, kun se kytketään kiinni pistorasiaan, mutta ei vielä laitettu autoa kiinni, niin mitä siitä näytöltä näkee. Kuten huomaatte, ei ole mikään valtavan suuri, mutta aika selkeä. Mainostetaan OLED-näyttönä. Tiedä sitten, että pitääkö tuo paikkansa vai ei. Tuolla vasemmassa yläkulmassa on lataukseen käytetty aika, mutta koska lataus ei ole käynnissä, niin se aikakaan ei mihinkään juokse. Sitten siellä näkyy tuo piirilevyn virtapiirin lämpötila. Ja tämä on lämpötila suojattu, eli jos se lämpötila nousee 75 celsiusasteeseen, niin se rajoittaa automaattisesti ampereita. Mikäli se nousee 85 asteeseen, se sammuttaa latauksen kokonaan, antaa jäähtyä. Ja kun lämpötila on mennyt takaisin alle 75, niin se käynnistää latauksen uudestaan. Sitten sieltä näkyy voltit, reaaliaikaiset, kilowatit ja ampeerit. Ja noita ampeereita vaihdetaan täältä napista, tai siinä ei ole nappi, vaan hipasukytkin. Kaksi kertaa kun painaa, niin ampeerit vaihtuu. 8, 10, 12, 16 ja nyt se hyppää 6. 6, 8, 10, 12 ja 16. Ja tää on sillä lailla fiksu laite, että se muistaa sen asetuksen, mikä siellä viimeksi on ollut käytössä. Eli jos mä lataan kotona 16 ampeerilla ja nappaan sitten laitteen auton perään, kun lähden liikenteeseen, seuraavan kerran kun ryhdyn lataamaan, niin siellä on automaagisesti se 16 ampeeria oletuksena. Ja täällä oikeassa yläkulmassa näkyy sitten, että laite on valmiina, että kytke auto kiinni, ja sitten tuolla oikeassa alareunassa on kilowattituntimittari, joka mittaa jokaisen lataussession sitten erikseen. Eli kun laite vedetään irti virroista, niin se nollaa tuon kilowattituntimittarin. Mutta se on näppärä semmoisessa tapauksessa, että jos menee vaikka kylään johonkin
ja haluaa siellä ladata, niin voi sitten isännälle ja emännälle maksaa sähköt kulutuksen mukaan. Ei tarvitse arvailla, että paljonko on mennyt, vaan sen näkee tarkasti tuosta ruudulta. Nyt on sukopistoke pistorasiassa ja käytetään tuommoista supersukoa, joka kestää sen 16 amperin jatkuvan virran. Ja olen laittanut tämmöisen koukkuvirityksen tänne, jotta kun lataus on käynnissä, se roikkuu tuosta eikä rasita sitten tuota pistorasiaa eikä noita liitoksia muutenkaan, jolloin koko paketti on paljon pitkäikäisempi. No nyt on lataus käynnissä. Se kertoo tuolla, että charging, montako kilowattituntia on tähän mennessä ladattu. Asetetut ampeerit, paljonko sieltä nyt on ampeereita oikeasti tulee. 3,4 kilowattia näyttää nyt tehoksi. Lataus kestänyt sen 54 sekuntia. Kuten aiemmin mainitsin, tätä Zencaria löytyy erilaisilla pistokkeilla. On tää sukopistoke. Sitten löytyy täällä Karavaan pistokkeella ja voimavirtapistokkeella. Mikäli kotona riittää se yksivaiheinen 16 ampeeri, 16 amperin lataus eli 3,7 kilowattia, mä suosittelen ehdottomasti tätä Karavaan pistoketta. Erittäin kestävä, ei kuumene, turvallinen ja edullinen vaihtoehto. Tämmönen seinäpistorasia, se on ehkä 2-30 maksaa. Siihen sähkärin työt päälle ei ole kovin kallis. Tai sitten jos sulla on olemassa jo kolmivaihepistorasia seinässä, niin sä voit tilata tämän sillä voimavirta päällä, jolloin se tietysti hyödyntää vain yhtä vaihetta ja saat sen 3,7 kilowattia. Mikäli halutaan 3x16 amperia, 11 kilowattia, niin kotelaturu.fi:stä löytyy myöskin sellainen versio kyseisestä aparaatista. Jos ja kun tilaat täällä Karavaan pistokkeella, niin suosittelen tällaista adapteria reissuun, että jos tarvitset sukolatausta, niin tämän adapterin kanssa saadaan tämä Karavaan pistoke sitten kytkettyä sinne sukopistorasiaan. Ja tämän kanssa en kyllä ottaisi 10-12 amperia enempää kerralla. Kiitos.